What am I? A full-blooded combat soldier. Just don't turn it off. You just don't turn it off! It's over! Nothing is over! Jaakko Lehtilä, 400 metrin juoksija. Kun tuosta alkuvideopätkästä tuli selville, niin viime vuosi ei ollut mikään helpoin mulle, että vaikka kauden 2014 jälkeen oli kovat tavoitteet seuraavalle kaudelle, niin helmikuusta 2015 todettiin rasitusmurtuman vasemmassa jalkaterässä ja sitten sen luutuminen vielä pitkittyi sen verran, että se meni toukokuulle ennen kuin se oli ihan täysin luutunut, että kesä 2015 oli sitten siinä. Että kyllä tuommoinen loukkaantuminen aika koville otti, mutta ei siinä. Silloin mä tajusin, että pakko tehdä asiat vieläkin huolellisemmin ja huoltavia vieläkin enemmän. Ja sitten jos Suomessa kertaa loukkaantunut, niin pakko lähteä ulkomaille. Ja sitä mä oon nyt toteuttanut tässä, että syksy oltiin Singaporessa treenatessa ja samalla vaihto-opiskelemassa. Ja nyt sitten ollaan täällä Etelä-Afrikassa. Että se Singaporessakin vielä ekat kuukaudet oli aika vaikeita ton jalan takia, mutta 2 kuukautta sai hyvin nousujohteisesti vedettyä tavoitteiden mukaan. Ja sitten Suomeen kun tuli, niin saatiin tekniikkaa hyvin kasaan ja joka päivä, joka viikko päästiin hyvin eteenpäin ja samoin täällä Etelä-Afrikassa ja toistaiseksi meni tosi hyvin. Toivotaan, että sama trendi jatkuu ja kyllä tämmöinen loukkaantuminen kasvattaa arvostusta, että ihan joka ikistä juoksuaskelta, minkä pystyy tekemään ja joka ikistä treeniä, minkä pystyy tekemään, niin kyllä sit nauttii ihan täysin siemaksi. Ja nyt tosiaankin täällä Etelä-Afrikassa ollaan ja on tää kyllä aika uskomaton paikka treenata, että täynnä maailman huippuja ja sillä että joka päivä saa kyllä ihmetellä, että missä kentällä sitä oikein treenaa, että pää siinä vähän pyörii treenissä, kun katselee, kun olympiavoittajat maailmanmestarit vetelee tuossa viereisillä radoilla, että on tää ihan uskomatonta aikaa, että kyllä tässä nauttii joka hetkestä. Nyt on niin kuin kaikki pelissä, että kesällä kulkisi kovaa, että pitää toivoa parasta, että pysyy ehjänä, että on tää vähän aallonharjan tasapainoilu, ettei tiedä mihin toi jalka menee, kun tehot nousee, mutta toistaiseksi on näyttänyt tosi hyvältä, että päivältä viikolta kulkee paremmin ja pääsee treeniin mukaan paremmin ja paremmin, että nyt on suunnitelman mukaan pystynyt tekemään kaikki treenit ja tosi makea ollut kyllä treenata täällä, ja nyt sitten helmikuun puolessavälissä takas Suomeen 2-3 viikkoa siinä ja sitten luultavasti maaliskuussa takas tänne ja sitten huhti-toukokuussa Espanjaan, mutta katsotaan nyt kun päästään niin pitkälle, että toivotaan parasta, että kaikki menee hyvin ja totta kai mahdollisimman nopeasti olisi hyvä päästä radalle, koska viime startista on kuitenkin tosi paljon aikaa mutta en kuitenkaan mitään riskejä halua ottaa nyt, että kesään on kaikki tähtää ja kaikki tehdään sen eteen, että kesällä oltaisiin tosi kovassa kunnossa. Ja että toivottavasti myös kaikilla seurakavereilla menee hyvin ja treenit kulkee ja eihän ne pysytään, että tehtäisiin tästä Espoo IF:n juhlavuodesta ikimuistoinen, että kaikille enkat paukkuisi kesällä. Että tosi paljon tsemppiä kaikille, lycka till ja onnittelut 100-vuotiaalle Espoo IF:lle.